No niin, pidetään sitten semmonen pieni vertailu Tesla ja Volkkarin kesken. Meillä on nyt ollut vuoden verran tämmönen Volkkari ID.5 käytössä ja se on ollut tää Fastlane-malli. Ja ollaan kyllä oltu ihan tyytyväisiä tähän vehkeeseen, että oikeastaan aina ehkä toi softapuoli on vähän semmonen, että vähän hitaanlaisesti päivittyy, mutta noin niinku autona on ollut ihan hyvä peli kyllä niinku ajella. Nyt tuli vaan tämmönen vähän pieni pakkorako tässä vaihtaa, niin nyt on sitten tullut tilalle tämmönen Tesla Model Y LR ja Quicksilver värillä. Ja tälleen niinku pikaisesti katsottuna niinku eroja, niin nämä niinku sisätilojen puolelta varmaan aika samanlaiset, mutta tavaratilaa on vähän enemmän tässä Teslassa. Ja softahan toimii sitten aika tavalla jouhevammin, että ei ole ollut semmosia ongelmia niinku tuossa Volkkarissa, että on pakko kirjautua sisään ja kaikkea tämmöstä turhaa hidastelua, mihinkään on tavallaan Volkkarissa vähän tottunut ja sitten toi kaistavahti tuossa Volkkarissa ei ole sitä travel assistia, siinä on vaan se kaistavahti, niin se on aika semmonen kulmikas versio, että tulee oikeastaan aina napattua pois kun sillä ajelee, että ei oo oikein hyvä. Ja sitten tosta softasta nyt sen verran voi sanoa tosiaan, että semmosia ongelmia on ollut, että tää niinku nollailee noita asetuksia aina vähän niinku itekseen. Että kaikki nuo valot ja ajoasetukset ja tämmöset niin tahtoo olla vähän silleen, että niissä on sitä omaa laittonsa aina kun se päättää, että on tullut paremmat asetukset kuin sulla oli jo ennen ja sitten aina mennään siihen nolla-asetukseen. Et semmosia ei oo kyllä tässä Teslassa ollut, että tässä homma on kyllä toiminut silleen ihan eri malli, että ei oo mitään tämmöstä softa hitautta sun muuta uusia asetuksia ollut, että kaikki on kyllä niinku pelannut sen puolesta hienosti. Onhan tässäkin omat ongelmansa tosi. Laitetaan noita sisätiloja jos vilkaisee, niin katsotaan tästä niinku Volkkari, niin täällä on ihan ok kaikki niinku penkit. Ei niissä ei oo mitään sähköhienoksia tässä versiossa, mutta ihan ok ollut istua, että saa ihan hyvää ajoasennon. Ja no ehkä noi ratin hipaisunappulat vähän semmoista, että ei oo ehkä ihan suosikki, mutta on niittenkaan nyt pärjännyt. Ja silleen ihan ok. Kato tästä takapenkki. Ja tää on kyllä silleen, kun katsoo, että paljon tuolla on niinku jalkatilaa, niin ei lopu kesken, että sanotaan, että sitä on kyllä niinku riittävästi ja kattokin on niinku riittävän korkealla, että mahtuu isompikin kaveri istua. Ei oo mitään semmoista tilan puutetta. Sitten tää kontti, tässä tosiaan Fastlaneissa niin oli tämmönen käsimalli, että ei oo sähköpumppuja, mutta
Mutta ihan siis hyvän kokoinen sinällään. Tässä on aika hyvin korkeutta, että ehkä tavallaan tuohon Teslaan verrattuna Teslassa on aika matala tuo hattuhylly. Et se on vähän muutenkin koko hassu se hattuhyllysysteemi, mutta tässä on niinku on ihan hyvät tilat sinne. Ei sin puolesta yhtään huono vaihtoehto. Tesla sisätilat. Tää on tosiaan varmaan sisätiloilta aika tavalla samanlainen, että nappuloitahan tässä ei ole, kun tässä ratissa noin pari rullaa ja pari viistä ja loput on sitten äänikomennolla tai sitten ruudun kautta. Alkuun vähän mietit, miten hän tämän kanssa pärjäilee, mutta ei ole ollut oikeastaan sinällään onko toiminut hyvin. Ei ole ollut oikeastaan sitäkään ongelmaa, mitä moni on sanonut, että noin viikset veteli tai noin pyyhkijät vetelis vähän omia elämää kuivaa lasia, mutta ei ole itselle sattunut sitä ongelmaa. On hyvin pelannut. Nämä kahvat semmoset, että näissä on monet miten nämä toimii, mutta pitäisi opetella vaan käyttää, ei se sen kummoisen. Ja takatilat, minusta tää näyttää aika samalta niin sen puolesta, että ei varmaan niin volkkari ero ole. Että sitten tietysti kun tuonne ylöspäin katsoo, niin siellähän on ero, kun on toi lasikatto. Tää tietysti varmaan tuo osittain sitä varmaan jonkun verran meteliä lisää verrattuna tuohon sisätiloon, että varmaan niin kuin silleen äänimaailmaltaan niin tämä on varmaan vähän ehkä äänekkäämpi kuin tuo volkkari, mutta ei se nyt niin iso ero. Ja tää on tosiaan tämä hattuhylly. En nyt voi sanoa, että ihan hirmu onnistunut olisi tämä ratkaisu, mutta on tämän nyt pärjännyt, että tää on vähän tämmönen, että varmaan jos lähtee pidemmälle reissulle, niin ottaa vaan pois kokonaan. Sehän täällä on sitten niin esimerkiksi tänne alas kun katsoo, niin täällähän on aika, tonne menee helposti 2 niin tosi isoa ruokakassia, että siellä on kyllä tilaa. Sitten on vielä tietysti tuo etupuolen kontti, että kyllähän tässä niin tilan puolesta niin on aika tavalla kaikki kohdilla, että hankala lyötävä on niin tuohon hintaan nähen toi vehe. Että volkkarinkaan varmaan aika sama hintainen läheltä, että tässä nyt on melkein tietysti vähän eri luokkaa toi teho tuossa vehkeessä, että Tesla menee johonkin 5 sekuntiin satkuun ja volkkari taitaa olla 8,5. Ei sillä etteikö olisi riittänyt toi volkkarinkaan tehot, ei se nyt ole siitä koskaan ollut kiinni, mutta on se aika hurjaa ainakin noin, vaikka ekoilla kerralla ajettuna toi. Kyllähän se vetää 80 vielä aika tavalla tämä vehe. Siinä mielessä aika monen laitos tuohon hintaan. Tässä on tosiaan tämä joka kerta aina painettava tämä OK. Tuntuu aika tyhmältä. Ja toinen on, että mä ihmettelen, että miksi tämä ei ole vakiona tässä karttanäkymistä. Huomaa miten hidas tämä on. Jotenkin olettaa, että mä oon aina niin navigoimassa jonnekin, vaikka keskimäärin vähän harvemmin tulee navigoitua, kun ajettuu muuten vaan. Sitten on niin kaikki nämä on niin hitaat versus niin tuo Tesla, että kaikki tämmöiset, kun jotain painat, niin yleensä sitä odotellaan sitten jonkun aikaa. Että tämäkin on kuitenkin tässä 3.2 softalla, mikä nyt on, pitäisi olla uusin tähänkin malliin, mutta
Mutta hidas on. Et se on ehkä tässä se isoin niinku tässä softassa tämä, että kun painelet noita nappeja, niin sitten aina tiedät, että no ottikohan se vai eikö se ottanut. Ja siinä mielessä vähän täällä on esimerkiksi nämä valosysteemit, missä niitä ledinauhoja kiertelee, niin esimerkiksi silloin kun niitä asetuksia tulee aina uusia niin sanotusti, niin aina kaikki nollataan ja kaikki nämä ajomoodit, jos olet tänne määritellyt, nyt taas odotellaan, että päästäänkö siinä valikkoon. En tiedä, onko menossa. Ääni kuuluu, mutta ei tapahtunut mitään. Aika huonosti taas tuntuisi niinku toimiva, että miksei pääse minnekään. Et nää on vähän semmosia jaha, tässä olikin joku, ei ollut virta kytkittynä, kokeillaan uudelleen. Mut joo, sitten niinku täällä on näitä yleensä niinku nämä tienkulun ennakoinnit ja muut, kaikki tämmöiset nollautuu. Ja sitten täältä jos oot asetellut tää individuaalia, no nyt esimerkiksi näkyy, että nyt vaihtui värit, kun tuli tommoset keltaiset. Äskenhän siellä oli sinistä ja valkoista, niin nyt se jostain syystä päätti, että nyt vaihdetaankin. No, se otti vissiin jonkun toisen moodin päälle, mutta tää on vähän tämmöistä, että tää softa nyt on tässä se semmonen, mikä niinku voisi olla aika paljon parempikin. Autonahan tämä on niinku mukava ajettua, tää on niinku pehmeämpi vähän alustalta kuin tuo Tesla, että tienpinta ei tunnu niin paljon kuin Teslassa, että silleen niinku kivempi varmaan ehkä ajella noin keskimäärin semmoista normiajelua, mutta toi on tuo softa vähän nihkeä, että siihen saisivat aika tuolla panosteisella outo, kun on niin iso firma, että luulisi siellä olevan niinku resursseja tähän hommaan, mutta näyttää olevan vähän vaikeeta. Joo, sitten tää Tesla vastaava, niin tämähän on tämmönen niinku kun painat, niin sitten myös tapahtuu, että ei oo mitään semmoista, ei minkään valtakunnan nykimistä missään, että tämä se vaan toimii, että ei oo semmoista niinku katsoa näitä karttojakin näin. Nää on kyllä nopeet, että ei oo semmoista nykimistä. Sitten tässä on tää sentri. Saa niinkun, jos nyt joku kävisi vaikka ilkivaltaa tekemässä, niin se aina kuvailee tuohon leikkeitä tai joku tuolla parkkipaikalla vetää sen oven tuohon kylkeen, niin siitä jää sitten joku video aina, että on niinku teoriassa ainakin mahdollista saada syylliset kiinni, mutta en tiedä. Sittenhän näitä kaiken maailman, no nyt pansi, ei kun oli se ihan oikein. Kaiken maailman näitä pierrutyyniä, mitä ainakin lapset tykkää käyttää, niin sitten esimerkiksi niinku selaimella täällä on aika hyviäkin tämmösiä niinku kaikennäköisiä appseja. Nää saat tästä niinku full screeniin. Nää menee niinku koko ruutu. Täältä voi niin sit katsella melkein niinku mitä vaan, että täällä on ihan niinku todella paljon näitä kaiken näköistä karttaa ja muuta appia tässä, että on sinällään niinku hienosti kaikkea tämmöistä. Joo, sitten esimerkiksi ei ole tullut vielä koskaan koitettua, mutta täällä on nää Camp ja Dog Modet, toki ei meillä mitään koiraa, mutta campingia nyt voisi tietysti joskus vaikka kokeilla, että jos haluaa yötä olla autossa, en tiedä kuinka todennäköisesti se on, mutta ainakin se on niinku mahdollista, että silleen ihan siisti mahdollisuus.
Sittenhän tässä on näitä teatteritaloja, kaikkea YouTubea, jos haluaa katsella, niin täältähän löytyy kaiken näköistä ja ihan hyvin toimiikin. Näköjään lapset katsellut, kun Mr. Beastia siellä viimeksi tuijoteltu, että niille kova juttu ainakin se, että pystyy tämmöisiä kattelee. Volkkari tosiaan lähtee muutaman viikon päästä ja sitten jatketaan pelkästään Teslalla, mutta eiköhän sitä yhdelläkin pärjää, kun ennenkin on pärjätty. Nyt oli vaan vähän aikaa 2 autoa, mutta näillä mennään. Ei muuta kuin seuraavan videon taas.